Otto Schultz, tänään oli vähän hikinen iltapuhde, loppulukemat 1-1. Kuvaatko sun mielestä hyvin tätä pelin kulkuakin? No kyllä mä sanoin, että meillä enemmän paikkoja oli, että oli tosi pienestä kiinni, mutta oli muuten tasainen peli, että tosi fyysinen, että paljon mentiin päästä päähän ja pidemmällä pallolla. Haaland pakotti meitä vähän ehkä vähän roiskimaan ja linjan takaa oli tilaa, niin yritettiin hyödyntää se. Mutta, ehkä oltaisi mun mielestä kyllä ansaittu voitto, mutta pistekin nyt pitää tyytyä tähän ja vieraista aina paha, niin ihan ok. Tänään tuli aika paljon vastahyökkäyksiä omia, jonkun verran myös ylivoimahyökkäyksiä, niin menikö se jossain kohtaa vähän ylihyökkäämiseksi meidän puolesta vai oliko se vaan vastustajan hyvyyttä? No ehkä kun vastustaja nosti aika paljon just laitapuolustajia ja miehiä niin kuin ylös, niin sitten totta kai jos sä näet, että meillä on ylivoimahyökkäys tulossa, niin ehkä vähän nuori jengi, niin halutaan ehkä innossaan tehdä niin kuin maaleja. Kyllä nyt sarjataulukossakin ollaan paljon tehty maaleja, kyllä me niitä halutaan tehdä, niin ehkä välillä olisi pitänyt rauhoittaa, mutta ensi kerran sitten tästä opitaan. Kiitos. Kiitoksia.